samalla niin meidän vajaa pari vuotta. Tämä tuli sen kaverit, ylimmät ystävät. Vähän odotetaan siltä. Arja Juvonen on tullut tänne Espoosta kansanedustaja. Ja mä kysyisin häneltä, että luin teidän blogianne ja siellä luki geronomi. Mitä tämä tarkoittaa? Mihin se niin kuin pätevöittää? Geronomi on vanhustyön erikoisammattitutkinto ammattikorkeakoulussa suoritettava ja se pätevöittää vanhusten hoitoa hyvin laajalla saralla asiantuntijatehtäviin, kehittämistehtäviin ja ihan myös sinne käytännön hoivatyöhönkin, jos on taustaa vielä varsinkin niin kuin tämmöisestä itsehoitotyöstä tai on vaikka hoitoalan koulutus taustalla. Mä oon itse myös perushoitaja, niin sillä tavalla on se laaja sitten kokemus sieltä vanhustyöstä. Hyvä, tämä tuli selväksi. Entäpä sitten, nyt on lähdössä kampanjat kuntavaaleissa kovastikin liikkeelle ja sitten perussuomalaisilla on puoluekokous, niin minkälaisia ajatuksia nämä kaksi asiaa teissä herättää? Sinä olet ilmoittautunut ehdokkaaksi perussuomalaisten varapuheenjohtajakisaan. Joo, mä oon siellä varapuheenjohtajakisassa kyllä mukana ja tuossa kun tein lähtöä tänne Espoosta, niin kyselin kaverilta, että missä siellä Jyväskylässä on parkkipaikka, kun on vähän huono parkkeeraja, niin hän sanoi mulle, että älä sinä Arja huolehi, että kyllä siellä nyt tänään on parkkipaikkoja, mutta ootahan kun tulee kesäkokous sitten Jyväskylän, niin silloin ei ole parkkipaikkoja. Eli kyllä mä ootan niin kuin valtavaa ihmismäärää ja sitä, että tavataan tuttuja kavereita ympäri Suomea ja varmasti on hyvin semmoinen sähköinen tunnelma ja odottava ja mukava, että jännittää ja käydään ihan haasteellinen puheenjohtajakisa, että odotan kovasti kesäkokousta ja toki toivon, että myös itse siellä varapuheenjohtajakisassa sitten voin olla mukana ja kertoa niistä omista ajatuksistani ja agendoista, että miten toivoisin, että puolue vastaisuudessa menisi eteenpäin ja toisi sitten niin kuin ihmisille asioita esiin. Hyvä, kiitos paljon. Kiitoksia. Kiitos.